Keravalaisen Risto Katajan pihapiiri on muutoksen kourissa. 52-vuotias Kataja on haaveillut Tuija-aidasta jo pitkään. No joo, minäkö menin lyhentämään tuota etupihaa aitaa vähän liikaa, niin tuli niin avara, että naapurit näkee tänne taloon sisälle. Minä sitten luin netistä, että siihen voisi istuttaa tuijia näköesteeksi. Kataja päätti istuttaa pihansa 3 tuijaa, jotka poikkeavat melkoisesti tavanomaisista tuijapuista. Kataja löysi tuijat monivivahteisen hakuprosessin päätteeksi. Joo, niin tämä ensimmäinen löytyi tuolta lavatansseista. Huusi siinä koko ajan, että vie, niin minähän sitten vein. Tämän minä pelastin sitten tuolta paikallisesta marketin aulasta, että hän oli siellä häiriköinyt ja huudellut teineille, niin minä ajattelin, että saapi täällä sitten huuella rauhassa. Nyt loppui se mopoilla ajelu! 3. tulokas, niin tämä sitten löytyi tuolta Tallinnan laivalta. Tai oikeastaan tuolta Tullista, että hän oli yrittänyt vähän liikaa siiderilavoja tuoda, kun olisi saanut. Niin. Mulla on happy hour vielä. No niin, Katajan mukaan keski-ikäisten tuijien hoitaminen on pääosin helppoa, mutta haasteitakin löytyy. Monet kasvithan on alta kasteltavia, mutta nämä on selkeästi alle kastelevia, että koko ajan saa olla lisäämässä kuiviketta lisää. Katajan mielestä tärkeintä on kuitenkin pitää tuijat koko ajan tyytyväisinä ja rauhallisina, jotta he viihtyisivät Katajan pihalla mahdollisimman pitkään. Telkkarihan on pelastanut monelta, että siihen kun laittaa pyörimään Downtown Upin tai Elämäni biisin, niin saattaa mennä montakin tuntia, ettei tarvitse tehdä mitään. Ja sitten jos oikein paha tilanne tulee, niin sitten karaoke on se viimeinen keino. Saat vihdoin viimein käsittää, ettet sä tarvii lupaa keneltäkään. Oot liian kaunis häpeänä. No periaatteessahan ongelma on ratkennut, että naapurit ei kattele tänne päinkään. Etikö tuohon tottunut tuohon kuseen ja viinaan hajuun, niin sitten kun on rahaa, niin ajattelin istuttaa vielä muutaman tuijan lisää. Pehkosen ja Ernamo. Kaunis, rietas, onnellinen. Kaunis, rietas, onnellinen.